Joo, kiitos puheenjohtaja ja hyvää huomenta kaikille ja oikein hyvää webinaaria. Kuuluuko mun ääni? Vielä ei näy diat tänne saakka, mutta... Okei. Okay. Ja tosiaan mun aiheena tänään on tää lapseen kohdistuva henkinen väkivalta nimenomaan tutkimusten valossa. Ja mä tavallaan hiukan yritän taustottaa sitä tämän ilmiön niin kuin kaikkia erilaisia puolia tai monia puolia, mikä siihen liittyy ja mitä... Puheenjohtaja äsken tuossa hyvin jo kuvasi. Mä itse olen tutkinut lapsiin kohdistuvaa väkivaltaa ja kaltoinkohtelua ja muutakin perheväkivaltaa aika pitkään. Ja yritän sitten tietysti ottaa tähän esitykseen kansainvälistä tutkimustietoa ja sitten meidän tutkimusryhmän erilaisia asioita, mitä me ollaan saatu niin kuin esille ja mitä me ollaan nyt tekemässä. Ja yritän sitä henkistä väkivaltaa, henkistä kaltoinkohtelua tuoda esille nimenomaan kaiken muun väkivallan osana. Ja vähän kertoa siitä, että mitä se lapseen kohdistuva kaltoinkohtelu tai väkivalta yleensä on, mitä on erityisesti henkinen väkivalta tai kaltoinkohtelu, paljonko näitä esiintyy, miten näitä tunnistetaan, mitä henkiselle kaltoinkohtelulle voi tehdä. Ja jotenkin periaate tässä mun esityksessä on se, että jotenkin, mitä tuossa äsken puheenjohtajakin jo toi puheenvuorossaan esille, niin henkistä väkivaltaa on aika vaikea erottaa kokonaisuudesta, mutta mä pyrin tuomaan tässä esityksessäni esille sitä erityistä näkökulmaa pitkin esitystä, mitä se erityisesti henkisen väkivallan rooli tässä väkivallan kokonaisuudessa on. Nyt voisi vaihtaa diaa siihen käsitteistä. Mä en näe nimittäin tänne mun koneelle sitä, miten se vaihtuu siellä teillä. Mutta se ei varmaan ole mikään ongelma, mun on täällä paperilla kyllä oma versio. Mut nyt ollaan käsitekohdassa. Ja jotenkin se, että... Haluaisin tuoda esille sen, että väkivaltakäsitteistöä käytetään sekä kansainvälisesti että Suomessa melko kirjavasti. Ja eri tieteen ja ammattialoilla tottumuksensa ja traditionsa näiden käsitteiden käytössä. Ja lähisuhdeväkivallan yhteydessä voidaan puhua myös perheväkivallasta, lapsiin tai aikuisiin kohdistuvasta väkivallan tai pahoinpitelyn eri muodoista tai esimerkiksi lasten kaltoinkohtelusta eri muotoineen. Ja näillä on kaikilla englanninkieliset vastineensa, mitä käytetään myös aika vaihtelevasti, esimerkiksi family violence, intimate partner violence, child abuse and neglect, child maltreatment on tyypillisiä käsitteitä tässä yhteydessä. Ja lasten kaltoinkohtelu viittaa erityisesti perheen sisäiseen lähisuhteissa tapahtuvaan toimintaan, ja se sisältää fyysistä, henkistä, seksuaalista väkivaltaa tai hoidon laiminlyöntiä. Ja eri väkivallan muodot kietoutuu toisinsa hyvin kiinteästi. Henkisestä väkivallasta voidaan myös käyttää käsitteitä psyykkinen tai emotionaalinen väkivalta tai pahoinpitely tai kaltoinkohtelu. Ja Terveyden ja hyvinvoinnin laitos on tänä vuonna julkaissut väkivaltakäsitteiden sanaston pyrkiäkseen just selkiyttämään määrittelyitä ja toisaalta tuodakseen esiin eri käsitteet. Ja jotenkin minusta se on tärkeää, että eri ammattilaiset, kun käyttää näitä käsitteitä vähän kirjavasti, niin kuitenkin me tiedetään, että mistä me puhutaan, kun me puhutaan näistä eri väkivallan muodoista ja ymmärretään niin kuin toisiamme entistä paremmin, kun meillä on näitä käsitemäärittelyjä avattu. Ne voidaan keskenään niistä keskustella. Ja kuten te tulette huomaamaan tässä mun esityksessä ja ehkä olette jo huomannut, niin omassa puheessanikin nämä käsitteet sekoittuu. Että se on aika tyypillistä tälle ilmiölle, että siitä puhutaan vähän eri käsittein. Ja sitten voisi siirtyä seuraavaan diaan, mitä henkinen väkivalta sitten on. Se on toimintaa ja käyttäytymistä tai toiminnan puutetta, joka voi olla tahallista, mutta myös tiedostamatonta tai tahatonta. Ja käyttäytymismallit tai toimintatavat muodostaa ikään kuin jatkumon, jonka toisessa päässä on hyvä vanhemmuus, johon toisinaan saattaa sisältyä lapsen kannalta vahingollisia yksittäisiä tilanteita, jotka kuitenkin on vakavuusasteeltaan ikään kuin lieviä. Ja siellä janan ääripäässä on voimakkaasti lapsen kasvua ja kehitystä vahingoittavia henkiseksi väkivallaksi määriteltäviä tekoja. Ja henkistä väkivaltaa on esimerkiksi lapsen pelottelu, uhkailu, torjuminen, eristäminen, piittaamattomuus, tarpeiden laiminlyönti, nimittely, vähättely, parisuhdeväkivallan näkemiselle altistaminen, kiusaaminen, kykenemättömyys tukea lasta. Että tätä listaa voisi vielä jatkaa, näitä muotoja on hyvin monenlaisia ja niillekin on vähän erilaisia ilmaisumuotoja. Ja todennäköisesti henkinen väkivalta on lapsiin kohdistuvan väkivallan muodoista yleisin, kuten Taina tuossa aikaisemmin jo sanoi, ja myös lisääntymään päin, mutta on siis erittäin vaikea sanoa, paljonko sitä oikeasti on. Se on oikeastaan aika mahdotonta sanoa sitä tarkkaa määrää. Kouluterveyskyselyssä viime vuodelta lähes joka viides alakoululainen oli kokenut henkistä väkivaltaa vanhempiensa taholta.
tuosta jatkumosta on tuossa väkivallaton lapsuus opuksessa, niin kuin Taina tuossa sitä jo kertoi tästä meidän väkivaltaohjelmasta tai väkivallan ehkäisyn ohjelmasta, niin siinä on aika hyvin kuvattu just tätä jatkumoa, että miten niin kuin se siitä hyvästä vanhemmuudesta pikkuhiljaa siirtyy tähän vakavampiin väkivallan muotoihin. Sitä on avattu tuossa Laajasalo YM-artikkelissa. Siitä on hyvä semmoinen taulukko siinä olemassa. No sitten tosiaan kaltoinkohtelun yleisyydestä, mikä on sitten seuraava dia, niin ihan arjen tilanteet, esimerkiksi pukeminen, syöminen, nukkumaanmeno voi johtaa helposti lapsen kaltoinkohteluun, joka voi olla henkistä tai fyysistä, ihan fyysisiä tekoja tai sitten sellaista esimerkiksi huutamista, haukkumista ja muuta lapsen niin kuin henkistä väkivaltaa vastakohtaan. Ja laukaisevana tekijänä tällöin on joko lapsen toiminta, vanhempaan liittyvät tekijät, vanhempi voi olla kiireinen tai väsynyt, tai sitten ylipäätään arjen rutiinien sujumattomuus. Ja nämä tilanteet on yllättävän tavallisia lapsiperheissä. Et oikeastaan kaikki vanhemmat tai lähes kaikki vanhemmat voi tunnistaa tämän olevan mahdollista. Se on niin tavallaan semmoinen kuitenkin tavanomainen asia lapsiperheissä, nämä tilanteet. Ja Suomessa lapsiin kohdistuva kuritusväkivalta on ollut laissa kiellettyä yli 30 vuotta ja silti tuossa 2017 kyselyssä, Lastensuojelukeskusliiton kyselyssä, 41% käyttää sitä ja tähän kietoutuu myös aina henkistä kaltoinkohtelua, henkistä väkivaltaa näihin fyysisen väkivallan tilanteisiin ja kuritusväkivallan tilanteisiin. Kansainvälisesti on arvioitu, että länsimaissa 4-16% lapsista joutuu fyysisen pahoinpitelyn ja joka 10. lapsi laiminlyönnin tai henkisen pahoinpitelyn kohteeksi. Ja WHO mukaan 1/3 lapsista maailmanlaajuisesti kohdellaan emotionaalisesti kaltoin. Ja sitten yksi tämmöinen yksityiskohta, mikä on tullut meidän omissa tutkimuksissa, niin yli puolet raskaana olevista naisista käyttää alkoholia raskauden aikana, mikä on myös tämmöinen jonkunlaisen väkivallan muoto mun mielestäni. Ja aiheuttaa myös ongelmia varmasti myös henkisen väkivallan alueella. Tuossa on tuommoinen linkki yhteen artikkeliin, nettikirjoitukseen, minkä mä oon tehnyt tänä vuonna, jos haluatte mennä katsoa, niin siinä valotetaan tätä taustaa vielä pikkusen lisää. Mutta sitten mentäisiin seuraavaan dian ja mietittäisiin vähän sitä, että mitä ne kaltoinkohtelun seuraukset voi olla lapselle. Ja ensinnäkin on pakko todeta, että kaikki kaltoinkohtelun muodot on suuri riski lapsen terveydelle ja hyvinvoinnille. Tietysti jotkut muodot jopa hengelle. Ja on tietysti erittäin vaikea erottaa, mitä seuraa erityisesti henkisestä kaltoinkohtelusta, mutta se saattaa olla jopa vahingollisempaa kuin esimerkiksi fyysinen väkivalta. Ja kaltoinkohtelu ylipäätään estää normaalin fyysisen, henkisen ja sosiaalisen kehityksen lapsesta nuoreksi ja aikuiseksi. Ja heikentää oppimista, vaikuttaa käyttäytymiseen ja luo ikään kuin tapahtumien sarjan, joka johtaa tämmöiseen stressiin ja aiheuttaa muutoksia esimerkiksi ihan lapsen ja nuoren kehittyvässä hermo-, verenkierto-, immuuni-, metabolisessa systeemissä. Että siellä on hyvin paljon erilaisia väkivallan muodoilla myös tai noita ihan tämmöisiä niin kuin fyysisiä seurauksia. Ja viime aikoina on alettu yhä enemmän kiinnittää huomiota lapsen laiminlyöntiin ja henkiseen kaltoinkohteluun. Ja on todettu, että vanhemmilla ei välttämättä ole tietoa siitä, mitä tämä arjessa, mitä ne tarkoittaa, mitä ne aiheuttaa lapselle. Ja samoin on alettu puhua yhä enemmän ylisukupolvisuudesta sekä tästä ACEs-ilmiöstä, Adverse Childhood Experiences, mikä nimenomaan useimmiten viittaa just erityyppiseen kaltoinkohteluun, myös henkiseen. Ja siitä on voitu sitten ajatella niin, että jotenkin se, että me tiedetään enemmän kaltoinkohtelun riskioloista ja pystytään niitä huomioimaan ja arvioimaan, niin me pystytään ehkä myös ennaltaehkäisemään kaltoinkohtelua ja jotenkin katkaisemaan niitä ylisukupolvisia käytänteitä. Sitten seuraava dia. Ja mitä ne perheen riskiolot voi olla? Tässä mä oon ottanut ihan meidän tuosta hoitosuosituksesta, mikä on vuodelta 2015. Se on tuolla hoitotyön tutkimussäätiön sivuilla julkaistu ja se on nyt päivityksen alla. Niin me ollaan siihen koottu paljon näitä riskiolosuhteita, lapseen, vanhempaan, perhetilanteeseen liittyviä asioita. Ja tässä on koottu esimerkkejä niistä. Lapseen liittyviä voi olla esimerkiksi ennenaikaisesti syntynyt lapsi, pieni, itkuinen, ärsyttävä. Voi olla uhmakas, tottelematon lapsi, erilaisia käyttäytymisongelmia. Ne saattaa johtaa siihen kaltoinkohteluun, tai jos lapsi ei täytä vanhemman odotuksia, nostaa jotenkin vanhemman lapsuusmuistoja pintaan. Vanhempaan liittyviä asioita on esimerkiksi päihteiden käyttö, vakava sairaus, nuoruus, lapsena koettu kaltoinkohtelu, erilaiset mielenterveysongelmat, tämän tapaiset asiat. Perhetilanteeseen voi liittyä se, että perheessä on paljon lapsia,
pienituloisuus, huono sosiaalinen tilanne, perheen aiempi lastensuojelutausta, perheväkivalta, muunlainen kuin tähän lapsiin kohdistuva, perheen stressi tai kriisi, riitely, yhteenkuuluvuuden puute, perheen eristäytyminen ja syrjäytyminen. Ja tässä on valtava lista ja nämä ovat vain esimerkkejä näistä riskitekijöistä ja niitä on tutkittu todella paljon. Mutta jotenkin haluaisin korostaa sitä, että se riskitekijä ehkä käsitteenä on vähän semmoinen hankala, että siitä seuraa helposti se jotenkin, että luullaan, että automaattisesti jos on riskiolot tai riskitekijöitä, niin siitä seuraa jotain pahaa tai kaltoinkohtelua, mikä ei välttämättä ole niin. Ja tuossa blogitekstissä, mikä on tuossa linkkinä tuossa sivun alalaidassa, niin riskitekijä epäonnistuuko varmasti, niin ITLAn tutkijat on kirjoittanut hirveän hyvän blogin siitä, että kuinka tarpeellinen käsite riski kuitenkin on, kun sitä käytetään niin kuin tavallaan oikein ja ymmärretään niin kuin sen merkitys. Että se on merkityksellinen asia, että tiedetään riskejä, jotta voidaan niitä ennaltaehkäistä, mutta se, miten, sitä niin kuin, miten siitä keskustellaan ja miten se tuodaan esille, niin se on niin kuin se juttu, että sitä käytetään niin kuin ikään kuin hyvin ja oikein. No sitten mentäs seuraavaan diaan. Eli miten kaltoinkohtelua myös henkistä voidaan tunnistaa. Ja tämä oikeastaan nämä asiat, mitä tässä on ottanut esille, niin perustuu tuohon meidän hoitosuositukseen edelleenkin, joka on siis tosiaan päivityksen alla parhaillaan ja valmistuu ensi vuonna ehkä keväällä. Me ollaan parhaillaan lukemassa uusia tutkimuksia, mitä on tullut tuon edellisen version jälkeen ja ollaan löydetty valtavasti tutkimustietoa näistä riskioloista ja riskien mittaamisesta esimerkiksi ja aiotaan sitä sitten päivittää. Mutta edelleen näyttää siltä, että tuo riskiolojen riskitekijöiden merkitys on hyvin keskeinen tässä kaltoinkohtelun esiintymisessä tai sen syntymisessä tavallaan, mitkä tekijät niin kuin siihen sit saattaa johtaa. Ja meidän pitää tietää näitä lapseen, vanhempiin ja perheeseen liittyviä riskejä ja osata arvioida niitä, jotenkin tunnistaa se, miten riskit saattaa kasaantua ja sitten kasaantuessaan aiheuttaa erilaisia asioita. Ja jotenkin kuitenkin mä haluaisin korostaa sitä, niin kuin tuo kolmoskohta on vähän tuollainen niin kuin mustattu tuossa ja poldattu, niin jotenkin, että se perheen kokonaistilanteen huomiointi on keskeisintä, ettei niin kuin tujuteta niihin riskeihin pelkästään, vaan katsotaan niin kuin ne voimavarat ja tavallaan semmoiset kaikki asiat, mikä sitä perhettä niin kuin tukee ja auttaa. Ja jotenkin tutkimuksessa tulee esille myös se, että mikään riskienarviointimittari tai erilaisia kaltoinkohtelun tyyppejä mittaava seulontatyökalu ei yksinään ole luotettava. Mutta hyvin lupaavia työkaluja ja mittareita on tähän olemassa. Ja niitä pitäisi kehittää lisää, jotta niistä tulisi parempia ja tutkimuksen avulla. Ja tunnistamiseen löytyy kuitenkin selkeitä ja luotettavia menetelmiä, nämä just erilaiset tunnistamisen ja varhaisen puuttumisen keinot, erilaiset riskinarviointityökalut ja mittarit, vanhempien kanssa keskusteleminen on yksi hirveän tärkeä asia. Myöskin näiden vanhemman ja lapsen vuorovaikutuksen tai ylipäätään näiden tilanteiden havainnointi, kotikäynnit on yksi tärkeä asia, mitä esimerkiksi neuvoloista tehdään paljon ja muutenkin erilaiset kotikäynnit auttaa näkemään sen perheen ja lapsen siellä niin kuin normaalioloissaan kotona. Ja moniammatillinen yhteistyö on erittäin tärkeää näissä asioissa, että kenenkään ammattilaisen tai ammattiryhmän ei tarvitse näistä yksinään niin kuin selvitä, että tämä on semmoista työtä, mitä täytyykin tehdä yhdessä ja miettiä, miten se onnistuisi entistä paremmin. Ja sen takia varmaan tekin olette niin kuin nyt tässä webinaarissa, että haluatte siihen myös eväitä, mitä näille asioille niin kuin voi tehdä yhdessä. Koulutus ilman muuta parantaa kaltoinkohtelun tunnistamista. Et jos käy koulutuksessa, missä puhutaan niin kuin väkivalta-asioita, kuten esimerkiksi henkisen kaltoinkohtelun eri näkökulmista, niin tiedot lisääntyy ja taidot lisääntyy, myös asenteet ja jotenkin luottamus siihen omaan toimintaan. Et tutkimusten mukaan, kun tietää enemmän ja saa niin kuin semmoista varmuutta ja tietoa näistä asioista, että toisaalta se tekee sen asian ehkä ikään kuin monisyisemmäksi ja vaikeammaksi, mutta sitten kuitenkin niin kuin se asenne siihen, että miten mä kuitenkin pystyn näihin vaikuttamaan, niin se paranee koulutuksen myötä, että siitä on ihan tutkimustuloksia olemassa ja se on ehkä semmoinen aika maalaisjärkinenkin asia, että koulutus auttaa moniin asioihin. Ja moniammatillinen toiminta, se on erittäin tärkeää, että jotenkin se että sitä kehitetään niin kuin syvällisesti yhdessä ja sitä johdetaan niin kuin oikein, niin se parantaa kaikenlaisen kaltoinkohtelun tunnistamista ja näiden asioiden niihin vaikuttamista. Että ei sellainen, että sanotaan, että tehkää yhteistyötä, niin se yhteistyö pitää niin kuin mahdollistaa ja miettiä ne tavat, miten se tehdään sillä lailla, että siitä olisi kaikille, niin kuin, kaikille hyötyä ja se auttaisi näitä lapsia ja perheitä.
Sitten voitaisiin mennä taas seuraavaan diaan. Eli mä kokosin tähän jonkun verran tuosta Laajasalon ynnä muiden hyvästä artikkelista, että mikä on sen henkisen kaltoinkohtelun tunnistamisen ja siihen puuttumisen erityispiirteitä. Sen lisäksi, että se on tietysti osa kaikkea muuta kaltoinkohtelua. Mutta henkistä kaltoinkohtelua, niin kuin tässä on tullut jo sanottuakin varmaan moneen otteeseen, että on vaikea mitata, sitä on vaikeampi tunnistaa ja ottaa puheeksi. Että ei, siitä ei ole olemassa niin kuin sellaisia selkeitä merkkejä, niin kuin joku mustelma tai murtuma tai joku tämän tapainen. Että henkinen ei aiheuta niin kuin välttämättä sellaisia selkeitä merkkejä. Ja oikeastaan se uhrikaan ei aina myöhemminkään tunnista itse tulleensa henkisesti kaltoinkohdelluksi. Että se on niin kuin sellainen, minkä ehkä sitten tajuaa vasta myöhemmin. Ehkä. Ja miten sitten voi erottaa sen, että mikä on henkistä kaltoinkohtelua, mikä on vain tilapäistä tai toimimatonta lasten kasvattamista. Ja siinä on, se raja on niin kuin aika hiuksen hieno ja sellainen niin kuin liukuva. Et jotenkin siihen vaikuttaa se, että kuinka säännöllistä se toiminta on, kuinka vakavaa se on, mitä haittaa sitä aiheutuu lapselle. Tällaisia kaikki asioita siinä pitää sitten arvioida, milloin se on sitä henkistä kaltoinkohtelua, henkistä väkivaltaa. Ja joka tapauksessa on aina tärkeää se, että se perheen kokonaistilannetta tarkastellaan niin kuin monipuolisesti ja moniammatillisesti aika usein ja selvitetään näitä riskioloja, ympäristötekijöitä, vanhempaan perheeseen, lapseen liittyviä tekijöitä. Ja kaltoinkohteluun puuttumisessa keskeisenä lähtökohtana on se, että sitä myönteistä kasvatusta niin kuin pyritään vahvistamaan. Että vanhempien olemista lapsen kanssa niin kuin vahvistetaan siihen myönteiseen suuntaan ja tarjotaan siihen niin kuin keinoja. Se on erityisen tärkeää tässä henkisen kaltoinkohtelun niin kuin piirissä tämä asia muistaa. Ja sitten tietenkin huolta herättävissä tilanteissa näitä käsitellään yhdessä näitä asioita asiakkaan kanssa. Mitä on vanhemman toiminnan taustalla, miten hän niin kuin kuvaa sitä tilannetta, miten hän selittää käyttäytymistä ja miten hän pystyy arvioimaan omaa toimintaansa vai pystyykö. Ja mitä vaihtoehtoisia tapoja voidaan tarjota, miten niitä voi ottaa käyttöön. Et pohditaan ihan konkreettisesti sen vanhemman kanssa, että mitä tälle asialle voisi tehdä ja mitä se merkitsee. Ja sitten tietysti edetään tilanteen mukaan sitten eteenpäin, jos tarvii niin kuin enemmän toimenpiteitä. Ja usein siihen tulee sitten tämä moniammatillisuus mukaan. No sitten voisi taas vaihtaa diaa. Eli miten sitä kaltoinkohtelun epäilyä sitten voidaan ottaa puheeksi? Että se edellyttää sitä, ja tämä koskee niin kuin kaikkia kaltoinkohtelun muotoja, mikä on sitten, mistä henkinen on sitten se yksi osa. Niin meillä kaikilla, ketkä on niin kuin lapsiperhepalveluissa tai lapsiperheiden kanssa tekemisissä, niin meidän pitää olla aktiivisia reagoimaan, ottaan asioita puheeksi, miettimään sen lapsen kannalta, mikä on niin kuin lapselle parasta. Ja jotenkin ymmärrystä siitä, että nämä kaikki tämmöiset hankalatkin asiat kuuluu omaan työhön. Meidän pitää niin kuin pyrkiä toimimaan niin kuin lapsen parhaaksi. Ja tietysti se edellyttää myös sitä, että työntekijät itse on kukin pohtinut ja käsitellyt oman suhteensa niin kuin väkivaltaan. Mitä se merkitsee, mitä se tarkoittaa, mitä mä hyväksyn, mitä mä en hyväksy ja mitä kaikkea se voi sisältää. Et jotenkin miettiä niin kuin tarkkaan omalta kannaltaan näitä asioita. Ja me tarvitaan kukin tietoa ilmiön moniulotteisuudesta, yhteisesti toivottuja toimintaohjeita, hoitopolkuja siihen, miten me voidaan niin kuin näitä asioita selvittää, miten me voidaan puuttua, miten me voidaan tukea lasta ja perhettä ja mitä keinoja meillä on niin kuin käytössä. Jotenkin yhdessä niitä miettiä. Ja myös sitä vaaditaan, että tarvittaisiin, kun kunkin työntekijän pitää niin kuin pystyy luopumaan myös omista käsityksistään, jos tulee uutta tietoa ja kun tulee uutta tietoa esimerkiksi lapsen tai perheen tilanteesta. Et se on niin kuin aika, joskus tuntuu ihan itsestään selvältä, että totta kai näin pitää olla ja näin tapahtuu, mutta se ei välttämättä ole. Et sitäkin on tutkittu, että on hyvin tavallista, että työntekijä pitäytyy aika aiemmissa mielipiteissään, mikä saattaa estää auttamista. Et jos on syntynyt joku tietynlainen käsitys lapsesta tai perheestä, niin sitä on vaikea muuttaa, vaikka uutta tietoa tulee. Ja tietysti puheeksi ottaminen ja reagoiminen edellyttää aina herkkyyttä, rohkeutta ja empaattisuutta työntekijältä. Sitten mä kokosin tähän pari diaa siitä, että mikä se tilanne kansainvälisesti ja Suomessa on niin kuin tällä hetkellä näissä niin kuin kaltoinkohteluasioissa. Niin kuin mä tuossa aikaisemmin jo taisin tuodakin esille, että tutkimusta lasten kaltoinkohtelun eri muodoista ja siihen liittyvistä riskiolosuhteista on tehty aivan valtavasti. Et nyt kun me tehdään sitä meidän suosituspäivitystä, niin me ollaan niin kuin törmätty ihan kymmeniin systemaattisiin kirjallisuuskatsauksiin, mihin on koottu niin kuin yksittäisiä tutkimuksia tässä niin kuin 5 vuoden aikana.
että me pystytään tekemään se meidän päivitys ihan systemaattisten katsausten perusteella. Että me ei tarvitse mennä niin kuin yksittäisiin tutkimuksiin. Et tutkimusta on niin paljon, että siitä on pystytty kokoamaan ihan valtavasti se taustatietoa näistä asioista. Ja tuntuu, että ei sieltä enää mitään semmoista hirveä uutta tule esille. Että ne on ne samat asiat, mitkä toistuu. Mutta siis jotenkin se juttu on niin kuin nyt mun mielestä se ympäri maailmaa, että pitäisi niin kuin miettiä, mitä niille sitten tehdään. Ja me tiedetään, mikä on haitallista, mutta se on vaikea niin kuin sitten siihen ehkä puuttua. Et siinä on se vaikeus ehkä nyt tällä hetkellä. Ja kuitenkaan on erilaisia vanhemmuuden tukiohjelmia, mitkä on hyvin lupaavia, mutta ne ei ole välttämättä merkittävästi kuitenkaan vähentänyt tai poistanut lasten kaltoinkohtelua. Ei henkistä, eikä fyysistä, eikä seksuaalista. Että niin kuin, et niistä on hyviä viitteitä ja on hyviä ohjelmia, mutta pitäisi tehdä tietysti vielä enemmän ja vielä parempia. Et se on semmoista jatkuvaa työtä. Vanhemmat ei aina tiedä oman käyttäytymisensä vaikutusta lapseen. Ylisukupolvisen siirtymisen mekanismeista ei tiedetä riittävästi vielä. Siitä tarvitaan lisää tutkimustietoa. Ja eri alojen ammattilaisilla ei ole riittävästi tietoa ja keinoja lasten kaltoinkohtelun ennaltaehkäisyyn tai tunnistamiseen tai siihen puuttumiseen. Me ollaan niin kuin hyvällä tiellä, mutta meillä on vielä tekemistä. Eri maissa lainsäädäntö vaihtelee. Pohjoismaat on ollut edelläkävijöitä näissä lasten kaltoinkohtelun lakiasioissa, niin kuin tiedätte. Ja meillä on niin kuin lainsäädäntö hyvin pitkällä. Eri kulttuureissa lasten kaltoinkohtelu ymmärretään hyvin eri tavoin. Jotenkin meillä on haasteena se, miten me saadaan niin kuin Suomessakin meidän lapsiperhepalveluiden jatkuma jotenkin aukottomaksi ja semmoiseksi, että se on niin kuin riittävän moniammatillinen ja hyvin toimiva. Et miten me havaitaan ongelmat ajoissa ja pystytään katkaisemaan sitä ylisukupolvisuutta ja miten me pystytään tarjoamaan tarpeenmukaista tukea lapsille ja perheille, löytää voimavarat ja vahvistaa niitä. Se on niin kuin keskeisiä asioita. Ja sitten seuraavassa diassa kirjoitin, että Suomessa on hyvät lapsiperhepalvelut, mutta meilläkään ei ne aina toimi niin kuin pitäisi. Et meidän pitää niin kuin edelleen koko ajan kehittää, ja kun tulee uutta tietoa ja tiedetään enemmän ja ymmärretään asioista lisää, niin meillä on tekemistä vielä. Jos ajattelee vaikka perhekeskusta, niin sehän on paikka, mikä mahdollistaa monialaisen yhteistyön syvällisyystason nostamista ja nykyistä paremman yhteistyön esimerkiksi lastensuojelun kanssa. Et siitähän on hyviä kokemuksia. Ja katsotaan, niin mihin tämä meidän sote niin kuin tässä pikkuhiljaa kehittyy, niin siinä on niin kuin mahdollisuus näitäkin asioita parantaa koko ajan. Ja esimerkiksi neuvola tietysti on paikka, missä terveydenhoitajat ja lääkärit ja muut ammattilaiset tekee tosi hyvää työtä ja tukee perheitä ja lapsia ja tunnistaa erilaisia asioita ja auttaa lapsia ja perheitä. Mutta sitten sielläkin on semmoistakin, että hyvin runsaasti käytetään erilaisia lomakkeita, ja niitä käytetään hyvin vaihtelevasti. Et meidän tutkimuksissa on tullut just palautetta siitä, että tavallaan perheet täyttää monenlaisia lomakkeita, mutta miten niistä sitten otetaan ne asiat keskusteluun, niin se vaihtelee tosi paljon. Ja miten perheet ne kokee. Tuossa on meidän yksi artikkeli viime vuodelta seuraavassa pallukassa, mitä voitte katsoa, se on siellä lähdeluettelossa myös materiaaleissa, että jos haluatte lisää tästä lukea. Ja mikä on, niin kuin, sitäkin olen paljon miettinyt, että mitkä on sellaisia asioita, mitä perheet tuo esiin neuvolassa muissa lapsiperhepalveluissa. Että millaisia käsityksiä perheillä on siitä, mistä asioista voi keskustella eri paikoissa, eri palveluiden piirissä. Ja otetaanko asioita esiin systemaattisesti. Se on yksi sellainen, että me tarvitaan siihen niin kuin lisää keinoja, että meillä olisi niin kuin sellaiset työkalut, että ne oikeasti auttaisi meitä niin kuin sellaiseen systemaattiseen vanhempia ja lasten ja perheiden kanssa keskusteluun ja saataisiin niitä asioita huoliin niin kuin esille. Ja sitäkin mä oon paljon miettinyt, että saako niin kuin vanhemmille puhua kaltoinkohtelun riskioloista ja kaltoinkohtelusta ylipäätään. Että mitä se, että ahdistaako se vanhempia. Mutta toisaalta sitten taas siitä tietysti pitää puhua, mun mielestä ilman muuta pitää puhua ja saa puhua, koska vanhemmilla on kuitenkin oikeus saada puhua arjestaan realistisesti. Ja se, että ne saa niin kuin oikeanlaista tietoa siitä, mistä on kysymys, mitä heidän käyttäytymisessä voi vaikuttaa lapseen. Et se on niin kuin semmoinen asia, että näitä asioita ei voi niin kuin pimittää, niistä pitää puhua reaalisesti, nostaa niin kuin kissa pöydälle ikään kuin. Ja sitten kuitenkin pyrkii siihen, että me niin kuin positiivisesti ja voimavaroin lisäten niin kuin niitä vanhempia niin kuin autetaan näissä asioissa. Ja yksi tärkeä asia niin kuin näihin asioihin on dialogi, että se mahdollistaa tasa-arvoisen keskustelun ja vanhempien kuuntelemisen. Puhutaan vanhempien kanssa asioista niiden oikeilla nimillä ja sillä lailla tukevasti ja positiivisesti. Et esimerkiksi Ensi- ja turvakotien liitolla on tähänkin hyvää materiaalia, ja dialogistahan on paljon kirjoitettu eri yhteyksissä, että siinä on varmaan, siitä löytyy paljon hyvää tekstiä.
No sitten voitaisiin ottaa taas seuraava dia. Eli mä kerron teille pikkusen ihan tämmöisestä yhdestä meidän hankkeesta, missä me ollaan kehitetty lasten kaltoinkohtelun riskiä arvioivaa lomaketta ja vuosien ajan. Et meillä oli siihen ensin muuta rahoitusta ja me saatiin sosiaali- ja terveysministeriön rahoitusta hankkeelle vuosille 2016-2018, missä me sitten oikeasti niin kuin kliinisesti testattiin tämmöistä lyhyttä riskiä arvioivaa lomaketta. Ja nimenomaan tavoitteena on kaikenlaisen lasten kaltoinkohtelun ennaltaehkäisy ja mahdollisimman varhainen tunnistaminen. Ja tämä BriefCat-mittari on kehitetty nimenomaan kylläkin fyysisen kaltoinkohtelun tunnistamiseen ja ennaltaehkäisyyn. Mutta siis se toimii aika hyvin, tai toimii hyvin myös muissa kaltoinkohtelun muodoissa siinä mielessä, että me ei niinku koskaan tiedetä, mitä siellä perheessä niinku oikeasti tapahtuu. Ja ne monet samat riskiolot saattaa johtaa monenlaiseen kaltoinkohteluun. Vaikka tässä on painopisteen ollut se fyysinen kaltoinkohtelu, niin tämä toimii kyllä muutoinkin. Ja me tehtiin tämä hanke Seinäjoella sairaalassa neuvolassa. Vanhemmat täytti semmoista lomaketta vieraillessaan sairaalassa tai lapsiperhepalveluissa semmoista 25 kohdan lomaketta he täyttivät. Siinä oli erilaisia väittämiä, mihin he vastaavat niin kuin kyllä tai ei. Ja sitten kun sieltä löytyi niitä vanhempien vointia rasittavia tämmöisiä huolia ja riskitekijöitä, niin sitten tukea pyrittiin antamaan perheille tarpeen mukaan ja heidän kanssa aloitettiin keskustelu siitä, että mitä tämä asia teidän perheessä niin kuin merkitsee ja miten se ilmenee niin kuin teillä. Ja tämä pohjautuu tämä BriefCap tämmöiseen pitempään versioon tämmöisestä CAP-mittarista, eli Child Abuse Potential. Ja me tosiaan testattiin se pitkä versio ensin Suomessa aiemmin ja sitten otettiin tämä lyhyt versio kliiniseen testaukseen. Suomessahan ei ole tämmöistä vastaavaa tähän aihepiiriin tarkoitettuun mittariin ei ole ollut aikaisemmin käytössä. Ja tavoitteena tietysti on, että sitä käytettäisiin niin kuin Suomessa. Koska siihen saatiin niin kuin ministeriön rahoitus, niin me tietysti toivotaan, että se leviäisi ja siitä olisi niin kuin hyötyä. Ja vertailuaineistoa me ollaan myös kerätty Japanissa vuodesta 2019 lähtien. Mulla ei ole siitä vielä niin kuin niitä tuloksia, että se on ollut aika hidasta ja tuskallista se aineiston keruu niin kuin siellä. Niin kuin voitte kuvitella, että siellä on niin kuin se kulttuuri vielä vähän erilainen kuin meillä. Ja perhe on vielä ehkä suljetumpi paikka kuin Suomessa. Joo, mutta sitten voitaisiin mennä seuraavaan diaan, missä mä niinku esittelen noin BriefCap-mittarin ulottuvuudet, mitä asioita sillä mitataan. Sillä mitataan onnellisuuden puutetta, yksinäisyyttä, tämmöistä niinku puutteellisuutta tavallaan tämmöisessä niinku materiaalisessa mielessä, rahallista ehkä, se on ehkä siihen niinku parhaiten sopii, perheen riitaisuutta, sosiaalisten suhteiden ongelmia ylipäätään niinku perheen ympärillä, joustamattomia kasvatuskäytäntöjä, vanhemman ahdistusta. Ja tosiaan me ollaan huomattu tässä meidän matkan varrella, että tämä on ihan hirveän hyvä mittari, ja tätä on käytetty ihan valtavasti ympäri maailman, ja se sopii eri kulttuureihin, mutta tässä on niin kuin ehkä ikään kuin puutteena se, että tämä mittaa vain vanhemman omaa tilannetta. Vanhempi miettii niin kuin sitä omaa olotilaansa. Et siinä ei niin kuin tavallaan oteta huomioon sitä oikeastaan niin kuin sen lapsen tai laajemmin niin kuin perheen tilannetta. Hyvä mittari, mutta siinäkin on puutteita. Sitten voitaisiin mennä siihen seuraavaan diaan, missä on vähän sitten tuloksia tästä meidän hankkeesta. Ja me todettiin, että tämä meidän CAP-mittari, Child Abuse Potential, se on erittäin tehokas työkalu myös Suomessa. Ja se sopii meille myös meidän kulttuuriin. Ja tosiaan, vaikka Suomessa oli se jännä piirre tässä, että niin kuin siinä kysytään tuosta onnellisuudesta, niin kaikki vanhemmat oli onnellisia, että se oli melkein niin kuin 100%, että kukaan ei sanonut olevansa onneton. Että se oli vähän yllättävää, että sitä ei oikeastaan missään muualla todettu. Toisaalta meillä oli sit paljon sitä, että vanhemmat koki itsensä aika yksinäisiksi, että yksinäisyyttä oli paljon, että se nousi suomalaisessa aineistossa erityisesti, ja erityisesti äitien yksinäisyys. Se oli aika jännä erityispiirre myös Suomessa. Ja me todettiin tässä meidän hankkeessa, että riskioloissa elävät perheet kyllä löydetään, mutta heille tarjottu tuki tulee yhdessä perheen kanssa soveltaa tarpeiden mukaan, kun me ajateltiin, että meillä oli sellainen asetelma, että me niin kuin yritettiin katsoa, että millainen tuki niin kuin auttaa perheitä. Ja meillä oli tietynlainen tuki suunniteltu ja perheet sai sen tuen, jos heillä oli riskiolosuhteet. Niin
se ei oikeastaan, niin kuin, joissakin perheissä riski silti nousi, joissakin se väheni, joissakin perheissä, missä ei ollut riskiä, niin sitten se niin kuin, tavallaan ilmeni vasta sitten myöhemmin siinä seurannassa. Et se meni niin kuin, todella niin kuin, pahasti ristiin tämä meidän niin kuin, tämä asetelma. Ja meillä on niin kuin, pakko todeta, että ei ole mitään kaavamaista tukea, mikä perheitä auttaa, vaan se pitää niin kuin, heidän kanssa yhdessä miettiä, mikä se on, mikä heitä auttaa. Et sekin oikeastaan on aika itsestäänselvä tulos, mihin meillä meni niin kuin aika monta vuotta, että me niin kuin saatiin se selville. Mutta se oli tietysti hyvä saada selville. Ja tosiaan yksilöllisyys tässäkin on hirveän tärkeää. Mutta erittäin keskeistä on se, mikä me huomattiin ja mikä on aikaisemminkin tutkimuksissa siis tullut hyvin esille, että erittäin keskeistä on se, että perheet hyväksyvät nimenomaan sen tarjotun tuen, ja että heille muodostuu hyvä suhde ammattilaisten kanssa. Että se on niin kuin ne kaksi avainasiaa. Että perheet hyväksyy, he motivoituu siihen tukeen, ja sitten se suhde on hyvä ammattilaisten kanssa. Että ne on ne kaksi asiaa, mitkä on kaikista keskeisimmät. Ja tuossa meidän aineistossa tosiaan sitten me mitattiin näitä erilaisia asioita, mitä tuolla meidän mittarilla voitiin mitata, niin yksinäisiä ja ahdistuneita oli 20%, ilmaisi vanhemmista, joustamattomia kasvatuskäytäntöjä 21%, koki käyttävänsä. Puutteellisuutta oli vain 4%, ongelmia muiden kanssa 9%, perheen riitaisuutta 17%. Että näitä huolia kyllä aika paljon tuli esille, että vaikka ne ei ikään kuin ylittänyt sitä riskipisten määrää, mikä oli joku tietynlainen riskitaso, niin aika paljon oli tämmöisiä niinku huolia, mitä me sitten ajateltiin, että kuitenkin on erittäin tärkeää niinku ottaa perheiden kanssa esille. Että jos joku sanoo, että olen yksinäinen, ja jotenkin ilmaisee sitä, että hän asetuskäytännöt on hyvin ankarat. Ne on sellaisia asioita, mistä täytyy niin kuin perheen vanhempien kanssa keskustella, mitä se niin kuin tarkoittaa heillä siellä arkielämässä. Ja ne perheet, joilla sit ei ollut niin kuin sitä, niitä riskioloja, niin selvästi huomattiin myös se, kun meillä oli siinä yksi toinenkin mittari, missä mitattiin niin kuin perheen voimaantumista ja tämän tapaisia asioita suhteessa lapsiperhepalveluihin, niin jotenkin ne, ketkä perheet, joilla ei ollut näitä riskiolosuhteita, ne oli kyvykkäämpiä työskenteleen työntekijöiden kanssa, ja ne oli säännöllisemmin yhteydessä palveluihin. Että tämäkin on sellainen asia, mihin pitää kiinnittää huomioon, että jos joku perhe ei käytä palveluita, ei tule esimerkiksi neuvolaan, niin siinä voi olla joku syy siellä taustalla heidän niin kuin perheen arjessa, että ne ei niin kuin jotenkin pysty tulemaan, tai niillä on jotain sellaisia huolia, että ne ei jaksa, tai jotain tämmöistä, että niitä pitää niin kuin ehkä entistä enemmän vielä niin kuin sit etsiä palveluiden piiriin, jos joku jättäytyy. Tietysti voi olla semmoisia, ketkä ei tarvitse palveluita, mutta siellä voi olla semmoisia, ketkä oikeasti tarvitsisi niitä tosi paljon. Niitä kannattaa vähän haiskella, niin kuin varmaan teettekin. Ja tietysti painopisteen näissä kaikissa auttamistoimissa pitää olla niissä perheissä, joilla on huolia yli sen riskitason, mutta myös yksittäisistä huolista on hirveän tärkeä keskustella. Ja sieltä voi löytyä yhä uusia niin kuin tuen tarpeita. Sitten mä voisin näyttää teille yhden esimerkin siitä, miten vanhemman huoli voidaan ottaa puheeksi. Se on seuraavassa diassa. Ja tässä on nyt ihan esimerkkejä niin kuin sen meidän briefcap-lomakkeen niin kuin väittämistä. Tässä on kolme erilaista asiaa, mä oon ottanut tähän esille. Eli tässä on niin kuin joustamattomuus lasten kasvatuksessa, yksinäisyys ja sitten on tässä kolmantena on toi ahdistus. Niin siinä on esimerkiksi semmoinen väittämä, että jos vanhempi on vastannut, että lasten ei tulisi koskaan olla tottelemattomia tai lapsi tarvitsee tiukat säännöt, niin ammattilainen voi avata sen keskustelun sillä, että miten tottelemattomuus häiritsee perheen arkea, millä tavoilla olette yrittänyt ratkaista asian. Ja jos taas vanhempi ilmaisee niin kuin yksinäisyyttä, että tunnen itseni usein yksinäiseksi, niin ammattilainen voi pyytää kuvaamaan sitä yksinäisyyttä, miten se ilmenee arjessa, tai oletko yrittänyt vaikuttaa siihen, tai onko sinulle tarjottu apua. Tai jos vanhempi ilmaisee ahdistusta, eli tunnen itseni usein arvottomaksi, tai olen usein ahdistunut, niin ammattilainen voi kysyä, että miten arvottomuuden tunne, ahdistus ilmenee, tai saatko jostakin apua tähän huoleesi. Koska me huomattiin tuossa meidän hankkeessa, että kun ammattilaisten piti niin kuin sit avata se keskustelu siitä, että jos joku oli yksinäinen tai ahdistunut esimerkiksi, niin sitten oli aika vaikea niin kuin sit alkaa siitä kysymään, mikä oli ainakin itselle vähän niin kuin yllättävää, että jotenkin ajattelee, että sitten se on niin kuin luontevaa siitä, sit alkaa vaan kysymään. Mutta me sitten siinä hankkeessa tehtiin semmoinen opas, missä sitten ihan näitä esimerkinomaisesti avattiin näitä asioita, miten otat huolen puheeksi. Ja idealla, että ammattilainen aloittaa keskustelun, ottaa asian puheeksi sen mukaan, mitä se vanhempi on vastannut siihen lomakkeeseen.
ja riippuen sitten vastauksesta, niin ammattilainen pyytää kertomaan lisää tai kysyy avoimia kysymyksiä, joilla se keskustelu etenee, ja sitten päästään niin kuin ehkä pitemmälle, toivottavasti siinä sen päästään siihen konkretiaan, mitä se perheen arki esimerkiksi on lasten kasvatuksen tai sen arjen sujumisen suhteen. Ja mä toivon, että kun tätä ennen tätä webinaaria, kun me saatiin vähän sitten tietoa siitä, mitä niin kuin te yleisönä niin kuin toivotte, että tässä käsiteltäisiin, niin mä luulen, että tätä konkretiaa tulee varmaan seuraavissa puheenvuoroissa enemmän, mutta mä toivon, että just tämä, että miten niin kuin näitä asioita otetaan puheeksi, niin jotenkin mä toivon, että tämäkin olisi tuonut jotakin konkretiaa niin kuin siihen, mitä te voitte esimerkiksi käyttää niin kuin työssänne. Nyt varmaan iltapäivällä tai siis tuon päivän mittaan aamupäivän aikana niin saatte lisää tämmöisiä hyviä työkaluja siihen, että miten nämä asiat niin kuin otetaan käsittelyyn. Sitten voisi ottaa sieltä seuraavan dian, eli mä oon tähän koonnut jotakin asioita siitä, että mitä se keskustelu vanhemman kanssa sitten dialogina, niin kuin, mitä hyviä puolia niin kuin siinä on. Et koska se on niin kuin todettu tutkimuksissa, että se dialogi useimmiten toimii, että kun lähdetään keskustelemaan niin kuin tasavertaisesti vanhemman kanssa ja pyydetään, niin kuin, ollaan oikeasti kiinnostuneita sen vanhemman ja perheen ja lapsen tilanteesta, niin se yleensä vie sitä keskustelua eteenpäin, koska se on... On tarkoitus, että dialogi on nimenomaan tasa-arvosta, neutraalia ja ei tuomita vanhempaa. Että jos vanhempi kertoo jotakin ikäviäkin asioita lapsesta ja perheestä, niin jotenkin ei niin kuin lähetä sille linjalle, että tuomitaan sitä tai kauhistellaan tai mitä nyt voikaan tehdä, vaan lähdetään niin kuin siitä, että asiat on niin kuin asioita ja mitä niille voidaan niin kuin yhdessä tehdä. Ja se perustuu nimenomaan vahvuuksiin, ei näihin niinkään riskioloihin, vaikka sitten tietysti niistäkin puhutaan, mutta vahvuuksien kautta. Ja sillä, että me ollaan niin kunnioittavia, me osallistetaan vanhempaa, herätetään niin toivoa, että kyllä tämä tästä saadaan asiat järjestyä, kun tässä yhdessä mietitään. Ja jotenkin dialogi edistää yhteistyötä, keskittyy perheen tilanteeseen, sen pohtimiseen syvällisemmin. Ja se on nimenomaan taitoa kuunnella ja rohkaista vanhempaa niin siihen, hän itse kertoo, mitä hän haluaa, mistä on kysymys. Ja sitten avoimilla kysymyksillä viedään sitä keskustelua eteenpäin. Ja tarvitaan myös, tietysti se on taitoa perustella asioita, että ei sanota vaan, että älä tee noin tai kannattaa tehdä noin, vaan se, että miksi, mistä se johtuu. Vanhemmat kaipaa perusteluita, ainakin meidän tutkimusten mukaan, ne haluaa tietää, miksi joku asia on, pitää olla näin. Ja keskustelu, kun se on dialogin omasta, niin se voi koskea mitä tahansa, että ei ole liian vaikeita asioita, mistä ei voisi niin kuin puhua. Sitten katsellaan vielä tuo yhteenvetodia. Ja siihen mä oon sitten ihan tietysti yrittänyt koota sitten tiivisti vähän niitä asioita, mitä tässä on nyt tullut esille. Eli niin kuin tässä ollaan, senhän takia me ollaan täällä, lasten kaltoinkohtelu on iso ongelma myös Suomessa edelleenkin. Ja nimenomaan henkinen kaltoinkohtelu jatkuvasti tuntuu niin kuin nousevan keskeisempään rooliin ja jotenkin nimenomaan erityisesti sen henkisen kaltoinkohtelun muodoista ja sen seurauksista lapselle meidän pitäisi tietää koko ajan enemmän. Et se on niinku selvää, että sitä pitää tutkia lisää ja jotenkin lisätä vanhempien tietoisuutta siitä, mikä on vahingollista lapselle. Et se on niinku erittäin tärkeä niinku vanhempien näkökulmasta heidän tietää sitä asiaa. Ja tämä tunnistamispuoli on tietysti kehittynyt koko ajan, mutta edelleen meillä on ongelmia puheeksottamisessa, erityisesti se, miten nämä arjen haasteet ja huolet otetaan puheeksi mahdollisimman varhain perhettä tukevasti sillä lailla, että päästään niinku niissä tilanteissa niinku eteenpäin ja pystytään ehkä sitä semmoista ylisukupolvisuutta niinku katkaisemaan. Riskiolojen tunnistaminen, niistä keskustelu perheen kanssa on tosi tärkeää. Se mahdollistaa oikeanlaisen perheelle sopivan tuen löytämisen ja tarjoamisen. Että ei ole mitään semmoista rutiinipakettia, mikä tarjotaan, vaan sitten mietitään perheen kanssa, mitä ne oikeasti tarvii. Ja tämmöisten testattujen ja validoitujen lomakkeiden käyttö auttaa puheeksottamisessa, kun osataan kysyä perheen arjesta siten, että vanhemmilla on oikea mahdollisuus puhua huolistaan. Annetaan niiden kertoa, mitä ne haluaa. Ja yritetään sitten kaivaa esille sitä, mitä ne ei välttämättä halua kertoa, jos se on merkityksellistä. Ja jos me huomataan, että jotakin tarvitsisi vielä tietää lisää, jotta voidaan auttaa. Monialaisen yhteistyön tekemiseen, siihen tarvitaan, sitä pitää huomioida yhä lisää ja kehittää sen sisältöä erityisesti. Ja niin kuin mä tuossa sanoin aikaisemmin, ei riitä, että kehotetaan sen tekemiseen. Erityisesti pitää keskittyä siihen, että miten se sisällöllisesti on semmoista, että sillä on niin kuin merkitystä. Sitten tuossa ihan lopuksi vielä niin sanon senkin, että meillä on semmoinen EU-hanke nyt menossa 6 maan kesken, mikä loppuu ensi vuonna noin vuoden päästä, ja me
näihin asioihin, eli tämän kaltoinkohtelun riskiolojen tunnistamiseen ja siihen varhaiseen puuttumiseen ja tavallaan siihen vanhemman, sillä lailla, että vanhempi niin kuin itse myös havahtuu siihen, että millainen käyttäytyminen on lapsen kanssa niin kuin turvallista ja hyvää. Me näitä asioita pyritään niin kuin kehittämään tuossa meidän hankkeessa, ja siinä on linkki tuossa, jos haluatte käydä katsomassa. Niin me aiotaan tehdä myös semmoinen, tai meidän on pakko tehdä, kun me ollaan luvattu EUlle, niin tehdään mobiiliapplikaatio vanhemmille, jotka ne pystyy niin kuin sitä omaa käyttäytymistään niin kuin arvioimaan. Me perustetaan se noihin riskioloihin ja aikaisempiin mittareihin ja yritetään sitten saada tässä nyt vuodessa semmoinen mittari, minkä testaamista me voidaan sitten jatkaa, mikä ottaisi niin kuin monipuolisemmin huomioon paitsi sen vanhemman itsensä, niin myös niin kuin sen lapsen tilanteen ja sen perheen tilanteen niin kuin laajemminkin. Eli sen pitäisi olla lyhyt, mutta sen pitäisi sisältää hirveän paljon asioita, että katsotaan, miten me onnistutaan. Ei varmaan heti ensimmäinen versio ole kauhean hyvä, mutta sitä sitten kehitetään, että tämmöistä me ollaan tekemässä ja samalla tämmöistä verkkokoulutusta sitten siihen liittyen, mikä se kaltoinkohtelu riskiolot on ja miten niitä tunnistetaan. Sitten siinä on parissa diassa on vielä kirjallisuutta, mitä mä kokosin siihen, mikä olisi semmoista, mitä jos teitä kiinnostaa lisää lukea, niin sieltä löytyy erilaisia asioita. Ja sitten viimeisessä diassa on vielä niin kuin, on kiitokset siitä, että jaksoitte kuunnella mua tässä nyt tämän 40 minuuttia, mikä on ihan kohta kulunut. Kiitos teille tosi paljon. Ja tosiaan tuossa on mun kotisivujen osoite myöskin tuossa sanottu, että siellä löytyy se opas, mistä mä äsken puhuin, että miten sitä dialogia voidaan aloittaa. Jos haluatte sitä lisää vilkasta, niin se löytyy sieltä. Kiitos tosi paljon. Lämmin kiitos Eija. Kuuluuko mun ääni nyt? Mä kokeilen, onnistuuko kysymysten esittäminen tästä. Mä ajattelin, että mä voisin kaksi kysymystä tämän mielenkiintoisen esityksen jälkeen nostaa, jotka tuli tuonne chattiin. Ensinnäkin tästä briefcapista, onko se saatavissa ammattilaisten käyttöön jostakin jo vapaasti? Se on silleen saatavissa vapaasti, että laitatte mulle sähköpostia. Tulee aika ruuhka, josta kaikki nyt laitatte, mutta siis, mutta joo, se on. Mä voin lähettää ja sit sitä ohjetta, miten sitä käytetään. No niin, eli sitten saat 1500 sähköpostia tänään. Sitten toinen kysymys koski sitä, että miten henkistä väkivaltaa kohdannut lapsi voi oireilla? Joo, siis hirveän monella eri tavalla. Ja mä luulen, että tämä tulee varmaan esille seuraavissakin esityksissä. Ja siis jotenkin ne oireet on varmaan ja merkit vähän samantapaisia erilaisilla kaltoinkohtelun muodoilla. Mutta lapsihan voi olla siis syrjään vetäytyvä tai se voi, sillä on jotakin tämmöisiä käyttäytymisen muutoksia. Ja hän voi olla niin kuin vetäytyvä tai riahakas tai mitä tahansa siis tämmöistä, että se käyttäytyminen niin kuin muuttuu. Mä luulen, että puheenjohtaja Taina olisi itse parempi vastaan tähän kysymykseen. No, mä olisin varmaan vastannut hyvin samalla lailla, että tavallaan mitään sellaisia spesifisiä juuri henkiseen väkivaltaan liittyviä oireita ei ole, vaan ne on hyvin samankaltaisia kuin muissakin lapseen kohdistuvan väkivallan muodoissa. Sä viittasit Eija tuossa tähän Laajasalo YM 2019 lukuun useita kertoja, kiitos siitä, mutta sähän oot itse ollut myös siinä keskeisenä toimijana ja kirjoittajana, samoin kuin myöhemmin tänään puhuva Liisa Järvilehto, eli yhdessä sitä kirjoitettiin, ja siinä luvussa on itse asiassa aika paljon avattu sitä henkisen väkivallan, myös sitä seurauspuolta, ja sehän on verkossa ihan vapaasti saatavilla tämä väkivallaton lapsuustoimenpidesuunnitelma, että siellä on myös kirjattu auki näitä seurauksia ja voi katsoa sieltä. Mutta joo, mä kiitän vielä kerran, Eija, että pääsit tähän. Meillä oli tosiaan vielä, tuli vaihdos tässä Pia Keski oli sairaslomalla ja aika tiukalla aikataululla hyppäsit tähän tehtävään, ja tämä meni erinomaisesti.